without sauce. Oh shit, I don't know what it is without sauce from now on. Yo. So confused. Oh, how? Oh, Makkara. Be careful, it's very, very hot. okay. Mitäs te haluatte juoda makkaran kanssa? What do you want to drink with the sausage? Carbonated Mikko water. viiniäkin tuolla, jos pukkua haluaa. There is wine. I mean, I'll take carbonated water. carbonated Vissyä wishy. Tää oli vissiin Jannetuma. Wishy wine. Jätetty. Sinulle jäte. Yksi wishy. Wishy washy. Teille. Me voi jakaa ainakin yksi kertaa. Oh, kiitos. Onko siinä nyt kaikille? Siinä on nyt 6. Ja meitä on 7. Pitää ottaa yksi niistä jatkettavista käy. Tulee ja... No, don't touch it. It's for hot. Yeah, no. It's okay. You're gonna be in Mä voin Jani ohi. the center. Yeah. Kyllä vähän There you tautsi go. apua tehdä. Like this? Yeah. Now you just put it in. Over? Äiti, voinko mä saada sinulta Put it vähän? like here. Hei, Oh, like here. Eivät ne lähtee Yeah. ajaa. Mitä se on? Ai sinulle apua. Ai makkara. Mä ehkä taidan tarkoitatkin semmosen lautasen, siihen laitan toisen. Tähän laitan 2 kerralla ja toisen sitten. No, You guys should paistetaan yksi kerrallaan. Paistetaan. get it too thick for this. Ui. Tää on limulla. Se on sinulla. Hyvä, mä siihen laittaa välillä. Tarviiko
perfect. It's done. Very good. Take it out. Huh? Take it out. Take it out. Mine? Take it out? Yeah, it's done. Wait, but the other side is like... Tältä puolelta The other on jo one's done. haljennut ihan. Really? As soon as you see it burst, it's done. Oh. Mä se rupesi Okei. jää. So Wow. Kun en näe minkä näköinen se on. Hold it like that. yeah, Ja niilläkin aika so yeah, hyvä. put it there. No, sulla tuli jopa vielä. Otatko jänneitä? This? From there, I just stick it in even. Yummy. Be careful, it's really, really hot. Ooh. Ei Jannelle sinappia tuohon lautaseen. Hyvä. Pistä tähän sinä lipaan. Ei mä laitan. Mä tykkään perinteisesti. Perinteisellä tyylillä. Tuossa on Janille paperi. Ai sulla oli jo. Ei kun mitä minun piti antaa? Minulle. Sinappia vai mitä? Ja itse. Mitä minun piti antaa? Ihan. Niin voitaisiin ottaa oikeastaan lautasesta. Siinä voisi tipata sitä sinä. Kaksi.